No niin, hyvät tämän session osallistujat, tervetuloa. Otsikko on radikaalin rauhan ristiriita, uskonto, politiikka ja populismi. Aloitetaan musiikilla. Meille esittää tällä paikkansa kertelevä syrjäläinen ja Jan Kurmi, täällä tupadullinen. Erityisesti tämän jälkeen hänestä ollut tässä, että voi kuulla lisää niin työväentalon tilassa toisessa kerroksessa kello 15.30. Mutta ole hyvä. Hyvää päivää minun puolestani kaikille. Olen Jan Kurmi Syyriasta ja olen Suomessa 12 vuotta. Soitan pari kappaleen täällä. Oh,
Ando be havare zana, be khedayi kahane.